tässä nyt tuli sitten, no, päässosta, ei mitään tällä, mutta mä en selitä missä tässä on kyse. Eli tuli siis saatua semmonen yöllinen keikka. Taustatietona mainittako, että täytyy hakea tuo Jokke tuolta puunapo eestä. Tai ei eestä, vaan puunapo vastapäätä olevalta bussipysäkiltä. Missä se sitten on oottelemassa. Onkohan tää nyt kenties sitten kolmas kerta, kun minä se haen sieltä. Minä olen se ainakin kaksi eri kertaa niin käynyt heittämässä kotosalle. Just ainakin toisella kertaa minä sen laitoin kotosalle niin tuolla hiasella. Pitkä matka jo enää sinne Kesselin perän risteymälle. Vähän ehkä helpottaa se tieto, että tossa ei ollut nyt mitään poliisiratsiaa tuolla. Tossa, missä on noin isot pellot tai oli. Helvetti tietenkin siellä. No, aika hyvin. Sitten matkaan. Äkkiä rupes kuumaan, että joku päivä ottaa ja lähtee ja muuttaa vaan. Kaikki uuden kuvoja elämään. Tää on kuulemma kuin ratanruottalaisen lähtemään itseään. Ne on niin kuin siistejä ja raittina. Melkein 30 vuotta on naisissa ollut ja yhtäkkiä ei sitten kelpaakaan enää. Voi vittu nyt oikeesti. Siinä meni tuulilasi paskaks. Ei hitto, soi toi saatana Jani tuolla. No ei jaksa kattoo sun naamaas. Ois pitänyt toi Jokki jollain muulla tavoin heittää kotosalle. Paskat. Tää ei tässä nyt liiku mihkään. Tässä on nyt aikamoinen toi siis on tossa ihan. Mikä tossa nyt oikeestaan? Nyt en kyllä. Ei tuo ainakaan ollu mitään sosta näkyvää juttua. Toi oli ainakin lähtenyt tosta. Mulla ei oo ees siinä
kuskin puolessa tota... Katotaas... Ei se oo toi... Hemmetti... Tosi tosi mulkku toi ku... Toi kylä Jani... Siis päätte itse, että se on se kyseessä tosta jumputusmusasta päätelle. Voi helvetti. Ei toi kyllä. Toi ei vaan jatka enää matkansa koko tää helvetin satsumaromu. Sä oot kyllä yks kyrvän syyllä. Tää nyt ei hyvin päätty kyllä tää hakureissu. Pystynköhän minä yhtä semmoista temppua hyökyntään? Jumalauta! Ehkä vähän. Siinä on tosin toi. Tää on vähän erikoista. Mutta minä nyt kokeilen tätä, että toimiks tää niinku arvelen. Tää siis saattaa toimia tai sitten ei. Nyt on tossa toi jookki tossa mukana. Egelleen. Ja koitan mennä tosta. Missä se täällä on se? Junarata. Tää menee vieläkin persilleen tää. 50. Heps. Älä. Oi helvetti nyt vielä. Oi. Oikeastaan minun oma vika oli toi, että kun ohin tosta ton, että tää on tää. Tää näin tää, niin kävi sitten näin. Tää meni vähän nyt mutasarjan puolelle kyllä. Haista vittu! Koko vitu autoromu siinä. Sitten lähtinyt sitten tää matkustaan puoleinenkin. Toi tosta irti. Joo, ei hyvä, ei todellakaan. Mitähän tällekin nyt sitten tekis tälle romulle. Tää on kyllä mennyt niin paskaan kuntoon tää satsuma, että ei tää kyllä. Jääkö nyt toistaiseksi koko helvetin satsuma romu toho? Painu helvettiin. Toi oli tolle satsumalle. Justiinsa.
se oli siinä.